Moi! Hyvä painaa rekkiä, kun ei oo edes vielä vaatteet kunnolla päällä. Joo, mutta mä haluan esitellä teille nyt ensiksi tällaisen kahvipaketin. Joku on saattanut jo sen tuolta kauppojen hyllyltä löytää. Tatadadadada, juhlavuosi. Muistuttaa epäilyttävästi juhlamokkaa. Sitä se onkin. Eli TV:ssä ja muissa medioissa on jo hetken aikaa pyörinyt tuollainen juhlamokka 100 vuotta suomalaisia tekijöitä TV-mainos. Ja ton kampanjan idea on siis juhlistaa 100-vuotiasta Suomea ja sen tekijöitä. Ja ton mainoksen taustalla soi biisi, joka on alun perin siis Don Juanojen Hyvä joten huomenta -kappale, ja sen on nyt siis uudelleen sovittanut sellainen artisti kuin Elias Gold, ja hän sen siinä myös sitten esittää. Ja toi sama biisi soi itse asiassa myös tämän videon taustalla, jos joku huomaa tämän hienon yhteneväisyyden. Mä en ole itse asiassa koskaan miettinyt ton niinku biisin sanomaa aikaisemmin, koska tää Hyvä yötä ja huomentahan on vanha biisi. Mä veikkaan, että ton alkuperäisen laulun niin kun sanoma on ihan eri kuin mihin kontekstiin se on nyt tässä kampanjassa nostettu, mutta tässä se toimii erittäin hyvin, ja mun mielestä noi sanat kuvaa tällaista niin kun, suomalaista sisukkuutta ja unelmien saavuttamista ja semmosesta sinnikkyydestä. Mut joo, tää mainos kuvattiin siis viime keväänä, puoli vuotta sitten, ja mä pääsin tuolloin tutustumaan, mitä tapahtuu TV-mainoskuvauksien kulisseissa. Voitais nyt itse asiassa palata puoli vuotta ajassa taaksepäin ja mennään katsoa, mitä tapahtui 9.5.2017. Täällä on aikamoinen pulina täällä takahuoneessa. Mitä te olette pojat valmistautuneet tähän teidän tulevaan TV-julkisuuteen? Ei mun osata sanoa. YouTuben kautta. YouTuben kautta. Tiedättekö te mihin tää video menee? Meneekö tää TV? Ei kun tää menee paljon YouTube. Hei YouTube. Moi YouTube. Mä katson nyt tänne studion puolelle, mitä mä teen tapahtuu. Joo. Se tapahtuu maskeeraus. Täällä on selkeästi jonkun tyylinen heinämies maskissa. Hyvää yötä ja huomenta. Ehdit myöhemmin nukkua. 24 tuntia. Toivottavat sulle onnea. Hyvää yötä ja huomenta. Hei, älä vielä luovuta. Kaikella on hinta. Mikään ei oo vielä mahdotonta. Juho, mikä oppi tuli täällä on meneillään? Tämmöstä sieltä mennä näytään nyt. No. Näetkö? Näin, oon mä sieltä ihmisen näköinen vielä. No.
oikein. Molemmat ollaan oikein nättejä. Niin. Eikö se aika hyvä? On erittäin hyvä. Millainen päivä sulla on ollut? Millainen päivä sulla on ollut? Ihana. Ihan semmoinen mukava. Rento. Rento? Niin. No, sitten jos käännyt sille. Oh my god. Noin. Tuolta Antti on hyvä. Kaikki näkee sen ison valon. Tuosta tuli hyvä. Mitä täällä tehdään? Mitä tehdään taidetta? Sitten aina kun kuohuksit on saatu purkkiin, niin sanotaan rap ja sit kaikki taputtaa. No niin, rap. Hyvä. Jees, niin kaikki. Kiitos. Tosi hyvä. Iso kiitos. Yes, iso kiitos kaikille. No niin, kuvaukset on purkissa. Tai ainakin osittain. Olipa jännittävää. Saa nähdä millainen mainosvilkka tästä tulee. Niin kuin videolta varmaan näkyykin, niin tuolla kuvauksissa oli tosi paljon ihmisiä. Siellä oli aika kova hulina, varsinkin tämän ala-asteen luokan kanssa. Ne oli kaikki ihan tosi huipputyyppejä. Mutta oli hirveän mielenkiintoista oikeasti päästä seuraamaan sivusta sitä, että kuinka niinku pikkutarkkaa hommaa tuollaisten mainoskuvauksien tekeminen on. Esimerkiksi jotain niinku heinämiehen kohtausta, niin sitä kuvattiin tosi pitkään. Ja sitten siellä hinkataan jotain tyyli yhden heinän asentoa niinku puoli tuntia. Ja sitten loppupeleissä mainokseen päätyy 3 sekuntia tuosta kohtauksesta. Mutta niinku erittäin ammatti-ihmisiä paljon oli tuolla kuvauksissa ja oli kyllä hienoa. Tosi opettavainen ja kiva päivä. Mä pääsin myös jututtaa ja vähän haastattelemaan noita mainoksessa esiintyviä henkilöitä. Eli opettaja Tyttiä, palomies Tomia ja 100-vuotiaista Seniaa. Mun mielestä oli hauskaa, että nämä niinku opettaja ja palomies, niin ne on ihan oikeastikin niinku tässä oikeassa elävässä elämässä niin tämän niinku ammatin harjoittajia. Eli pääsin sitten vähän kyselemään esimerkiksi palomieheltä, että miten 100 vuotta sitten on esimerkiksi sytytetty tulipaloja, ei kun miten niitä on sammutettu. Ja opettajalta kyselin, että millainen koulupäivä mahtaa olla 100 vuoden päästä. Mutta kuitenkin pakko sanoa, että mieleenpainovin kohtaaminen oli ehdottomasti tämän 100-vuotiaan Senian kanssa. Meillä on 72 vuotta ikäeroa ja silti me löydettiin sellainen niin kuin tietty sama aallonpituus. Hän oli erittäin skarppi, huumorintajuinen, iloinen ja en mä tiedä, mulla jotenkin siitä kohtaamisesta jäi niin kuin tosi ihana mieli. Senialla oli kyllä ihan huippu elämän asenne, mistä niin kuin jokaisen meidän pitäisi ottaa oikeasti vähän mallia. Terveisiä siis Senialle, terveisiä opettajaa Tytille, terveisiä palomies Tomille, terveisiä Elias Goldille. Ennen kaikkea terveisiä myös teille nuoriso-osastolle siellä. Mä en valitettavasti nyt muista, mistä koulusta te olitte, mutta jos siellä joku sattuu tätä videoa nyt katsomaan ja tunnistaa, että on näissä mainoskuvauksissa ollut, niin kommentoikaa vaikka alle, niin menee sitten oikeaan osoitteeseen nämä terveiset. Käykää katsomassa toi mainosvideo, jos ette ole sitä vielä nähnyt. Mä laitan linkin tuohon alle ja sieltä löytyy myös linkki tämän Elias Goldin Hyvää yötä ja huomenta musiikkivideon. Se on aivan ihana, se on ihan super koskettava ja joo, no en mä sano siitä sen enempää, menkää katsoa se. Se on tosi kaunis. Seuraavalla videolla mulla onkin täällä sitten vieraana ihan itse artisti Elias Goldi. Elias kävi siis tossa 2 kuukautta sitten elokuussa meillä vieraana täällä Paahtimolla. Tuli esittämään ton biisin tänne akustisesti livenä meidän henkilökunnalle. Ja sit me kuvattiin Eliaksen kanssa sellainen haaste, minkä te näette nyt sitten seuraavassa videossa. Mut hei, linkit löytyy alhaalta. Kiitos kun katsoit videon. Muistat tilata kanava. Nähdään ensi videon parissa. Hei hei!